koko meidän tietosuojalainsäädäntö menee nyt uusiksi seuraavien vuosien aikana, ja siinä on kyllä kuunneltu hyvin näitä käyttäjiä, että tuleeko meille sitten yhden luukun periaate, että ainakin näennäisesti lupa haetaan yhdestä paikasta ja sitten viranomaiset keskenään päättävät, miten ne tehdään. Toinen asia, mihin voidaan vaikuttaa, on näiden aineistojen valmistumisnopeus. Norjassa on periaate, että yhdestä rekisteristä aineisto pitää tulla yhdessä kuukaudessa ja kahdessa kuukaudessa, jos yhdistetään eri rekistereitä. Ja Suomessa vuoden viiveetkin on, ei nyt ihan tavallisia, mutta monesti kuullut, että aineistoa odotetaan hyvin kauan. Ja ennätys on itselläni 7 vuotta tilastokeskuksella, ja siinä vaiheessa vielsimme pillin poikki ja sanoi, että emme ole enää kiinnostuneet tästä aineistosta.